Just get out here. Mä. Mä ympäkorea. Joo. Ai, homo! Lentää. No, mä muutin.
shit. Saatana. Mitäs vittu mä jättän jotain? Sitä nyt ei tuu kyllä helvetti mitkä. Ei vittu! Supernova tärähtikö. Se nyt helpotti vain vähäksi aikaa. Suussa ja pippeli huulessa on paha olla. Ai vittu! Impa. Penetro. Se on se yhden supersankarin nimikin. Ei vittu, tommonen. Impa paska. Tietys kurkeet. Tähän tuli video. Ja kaikki Ei vittu, tässä kuolee. Tää on kauhupeli tämä pelimoodi. Tässä kuolee, se tulee turpaa. No. Ai, se on tehtävä.
lisäksi jopa B. Ei vaan B2. Ei niin, mun pystyt rantaa tolle riemman tuossa. Tuossa. Ei, 690 tonnia saa, mutta ei riitä mihinkään. En mä jäksä pelannut tuosta. Siinä pitää olla liian nopea. Tuossa olisi kyllä Diablo olisi tuossa. Älä. Jos myy vaikka pokeria pelaa. Hyvä, tee usein. Helposti. Round 4. Vieru kakkoinen. Meni vähän katoa. Voi vittu. Oho, teinkö virheen? Taisinpa tehdä. Löö se haittaa. Ei, kyllä mennä vippunista. Sille kannattaa vippunista. Joku yksi vippunista. Joo, tulee tänne vippunista. Hei, kauas. Ai vittu. Vieru kakkoinen. Fight.
Kannattaa olla sille ensimmäinen jälkeen. Sieltäkin sitten kolme. Ei voi tylkeä sitä kautta. Totta. Kyllä se maisi. Mulla on kiireitä. Se ei kyllä pysy. Olen hyvin kiireinen mies. Poika. Totta. Mies. Totta. Se nyt tuli vaan vahingossa tolle väärin mainittua. Keijolla tulikin kiirehtynyt kehonsa. Anna tuo aika. No en mä. Vähän. Tai palturi taisin puhua. Tuli kyllä ihan tätä palturia. Ei ollutko mies? Joo. Ei mennyt päälle. Herranakä. Nyt en kyllä ymmärrä yhtään, mistä nuo puhuu. Tekkimistä. Niin, siitähän ne puhuu. Mutta ei oo. Aha. Arvasin. Pierukakkoinen. Ei, tää pitäisi tulla paistu. Paneli. No, ei tosiaan yhteenpäin. Nyt ei vaan. Ehkä ne on bännissä. Tai tekkenissä. Ei ne tekkenissä ole. No, siirryt tehtävissä. Omo. Ottaako Rainella taakse? Keskellä. Aha. Keskellä. Miksi viisi? Viisi.